Nyt ei näy siinä vasemmalla ollenkaan. Sata yhteen juoksi tuonne se. Downi! Se siellä sun merkillä oleva. Se sniperi, se niistä pahin. Downi kans. Mennään päälle. Hyvä. Olisi ehkä mennyt down. Nyt lähtee mun fara. Sillä on armorit jo hajaan, mä osuin vaan kahdesta. Kattokaa, montako näkee? Yks vai kaksi vissi, kaksin. Päälle vaan. Lähetä savukku sen makaa äkkiä. Sillä ei ole enää armoreita ollenkaan, sillä on 50 HP sillä ei. Ei ne saanut downi. Kaapille mitä tulette. Obi karissu. Oh. Yks downi. Hyvä. Yks juoksee tänne. Yks juoksee tänne. Downi sinne. Autolla tuloa. Kiitos. Autolla en pysty mitään tehdä sitä vasta. Miten se on pienkin hengissä takana? Toinen downi, se ressassa yhä. Tuu oikealta laidalta autoa. Downin takaa. Nyt ei oo yksi tiimin. Tuu oikealta. Loppu hela. Se ressaa sitä kiven takana. Yks siinä päällä! Päällä kaakeli! Se on downi, se on downi. Ne on kiven takana molemmat täällä takana. Ressaa tossa noin. Mihin? Ei tuu meihin se veikkönen, älkää huoli. Ei vai. Puoli. Sanoit se on siinä takana. Sitten kun ei oo hiiliä. Mikä kivi? Tää joku kuus kivi. Kolmesti vittu ki... Tarata, tarata. Pärämpäm, pärämpäm. Siellä ne vaan kiitää saata. Kiitävät kuolemaan. Remi Ukko! Jaa, se on vielä. Downi! Kato talo, kato talo. Olkaa. Tää oli ihan vitu. Oi! Parasti. Tein enemmän yksi. Voisi tällä punaisella toinen. Tuolla näkyy viho! Tuossa valkoisella talolla vilahti. Nauvat on teitä. Säytät sitä yhdellä. Kyllä sen, että katsotaan. Tois voi mennä lähemmäs, että mä saadaan suojaa. Hittiä tulee. Joo. Onks se siellä? Mä en tiedä. Aika ihme, että se pääsi johonkin livahtaa tästä. Siinä portaitti alla siinä uunin lähellä, se on ainoa paikka, mikä ei suittaa. Ei se täällä. On kyllä vittu ihme, enemmän hittiä tuli kuin talon paukalla. Kusettiko se me? Tulikohan edes? Ei kun muuten vaan tuhlasin neljän panosta. Tässä on kova takana, mun takana! Kato seinällä. Ei vittu, mikä äijä! Ei se on toinen äijä. Mitä vittua sä tuli singosta? Hyvä. Ois tänne vaan jää kaasupohjas kovempaan, saatana. Näin on. Mun markilla on tossa. Tossa rekan vieressä oli äsken. Tie, on saattanut liikkua. Vitu heikko siellä rekan vasemmalle juoksen. Vitu heikko. 20 jäi HP. Kato, siinä on toinenkin. Mä Kuoli. Onks tää keltainen talo tästä? Keltaisen talon takana on yksi ihan lovel. Just siihen mä sen akki. Mikä talo takana? Mikä keltainen? Jää tuolla!
Me tulee lisää, kaksi nyt tulee. Yks downi! Siinä bunkkerin takana yksi vielä. Siin vedessä on vielä yksi downi. Joo. Tuolta rinteeltä. Ylhäältä. Rauha, mä oon suojas, mä oon suojas. Aika suojas. Kiilaa itseään. Yks on hitaattu päähän. Neljä elossa. Joo, erittäin varmaan nostaa toi ihan. Yks maassa, kaksi jäljellä. Toinen vitu heikko. Mä pusken sivuun. Joo. Teidän mahdollisuus mennä nyt. Tai yks keskellä juoksi. Yks downi, yks hyvä. Jäljellä. Yks jäljellä. Oh. Tuolla noin. Ei, juokse, juokse. Downi. Hyvä, hyvä. Ylsä, kun sä hyvin pirittäne siinä puolella. Joo. Pääsi kylkeen. Vittu se pässi tuli puskemaan sinne, mutta on voi sanoa. Ei vittu tää papupata, kato se arsua. Ei saatana. Nyt kyllä IP-kauppaa saatana. Mitä se sanoo? Se on täällä talous, se on täällä talous. Lähtikään juoksi. Puukko! Älä juosku suklaajunas! Kaks kun notkautuu, niin sitten ammutta. Mä heitin yhden savun siihen, ettei se ei me... Ei me mennä kyllä. Tulee vasta. Puukkoa, puukkoa, puukkoa! Mä ressaan sut, puukkoa, puukkoa! Puukkoa, puukkoa! Se on mun puukotta, kun se... Se on mun mun... Mitä vittua se... Kyllä mä niin lipaas tehneeks, kun se on luonit, saatana! Ei ollu sillä luoteen, saatana, eeli! Tänne MG, sinne on 50 kunnin lipaas. Tää on kattomaan silmiin, kun mä riistin sen satanan sijallu. Papupata ei saanut mikään helppoa. Mä olin ihan varma, että se meni niin munapitkällä siellä vetolinjassa. Se juoksi moksun ylikin siitä. Mä otan. Mulla on kyllä mahu kyytiä vittu. Mulla on... Nääs kopteri. Vittu. Kuuluu, mutta ei näy. Kyllä se tulee, tuosta nousua kohta tosta kohta. Siinä takana se nousupaikka. Joo, vittu. Kato, kun ei osaa lentää. Lentää taaksepäin. Tulee päälle. Vittu mikä pelle. Hei. Hei vittu. Tuolta. Aukas. Kattana nyt se äijä, mitä se. Mitä meni se äijä? Kuoliko se? Tuolla se vakaa, mä tapan se. Tuolla tankki. Ei saatana. Kuinka paljon sä tarvit? Kuinka paljon sulla on nyt? Opa sulla on! 51 180. Kaksi jäljellä. Toinen alas ja tapatta sen loppuun ja puukotetaan vika. Ei näy mukaan, onko ne vedessä nää jät? Täällä on. Tapa vaan toinen. Vaihettiin sen kanssa. Häh? Mitä? Oliko se nokattu? Varmaan se toinen oli nokattu. Ihme kauan siinä. Moksu pilas meidän puukkohipa. Buu, buu. Antikliimaksi voi. Buu. Buu. Myrsky sitten lähtee. Talo meni yhdessä. Joo, molemmat meni taloon. Molemmat meni taloon. No niin, sittenhän ne tulee tulla. Ne menee liekkeihin kuule. Osuu. Kuolee liekkeihin. Toinen downi. Puukotetaan vika. Puukotetaan viimeinen. Puukko. Tuo tästä oikealta jostakin. Miten se voi olla hengissä? Ei se on vielä liekkeen puukkoa! Liekkeen puukkoa! Puukka, puukka, puukka! Puukka! Se oli liekkeen! Mitä sä saatana? Jaa! Se kuoli! Ei voi... Mitä sä syyttelet sitä, vaikka se ei edes tappanut? Vittu mulukko! Se kuoli siinä alueessa. Niin kuolikin. Älä nyt, tässä on ainakaan sitä ammu vielä sitten, kun tankki. Ei mitään näin. Tänne rinteetään mennään, pannannaan, vitun matoo. Tänne tippuu, suplyk, tänne rajalle. Nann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 
Se on sellainen! Mä tipun tää 70 riflakotia tähän aikaan. Ui, siinä on luutina kaks! Yks proke. Joo, ihan vitu heikko. Yks downi! Toinen downi. Kiven takana yksi. Yks downi kuoli. Sinne kiven takana, kiven takana. Joo. Downi sekin. Mitä kaikki voi olla downi? Selässä. Joo, ei vielä selässä. Mäipä proke, rikki. Jaa heikko, joo. Jäikö se? Napetan nää. Kooli. Ei tää nyt kuole vai kuoliko? Kuoli. Miten mitä se vihollinen sieltä tekee? Mä en ymmärrä. Vähän sanotte nää saatana boksit on yksi ansoja. Nyt ne huutaa siellä, se oli vittu ansa. Se oli ansa. Meillä on hajuakaan sitä. Eikä ollut, ne oli ottamassa tän. Niin joo, saa niille ansaa. Joo vittu. Alue tulee. Onks varma, että tulee laskuvarjo, hyppää? Tulee, tulee. Ellei oo nakki. Joo, nakki sai. Joo, niin mä kiinni käyn. Oli kyllä aika hiilinen. Pistäkö vähän hiileä? Tuoksä juostaa vasemmalle puolelle. Tuota reunaa pitkin. Tiputin kaks mun jalkoihin. Hiilinen. Oksu tuli rappausta vai? Joo, en mä uskaltanut. Joistikin en naurannu mut. Niin autos. Sitä mä odotin, kattelin koko ajan sun hahmoa. Mulla oli vittu prapsi päällä ja otti kasvitaan. Joo. Vittu se tajus. Kivekset suussa. Ei jos tullu nostamakaan sieltä. Ei voi tulla alu. Misä? Miks tässä nokkaannutaan? Tähän kaasui joka saatana. Ei tiiä meistä. Oi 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 vittu. Oot vedon. Kaks downer. Vittu, mun edessä yks hetke. Mitä on? Alhainen, alha. Mitä? Jaa, siinä. On siinä. Tais kuulkaan. Tipataan vähän. Tipakkaa, tipakkaa. Vittu. Nattosko ne se on? Mua spektaa 5, mä en tällä hetkellä kuulkaan. Kuka suolasta? Kuka suolasta mennään? Heti kun se spekkaali, heti. Nyt spekkaillaan. Tuohon vuoren päälle sinne meidän paikalle meni ne tyypit sitten. Ampusvarre. Ei kun tuo artillery. Yks heikko siinä päällä. Saikko alas. Mä oon nokattu. Wait. Pommitus meidän päällä, herätäkö? Joo niin, pommitus. Kaksi. Ne puskee, Oi! Toinen pommitus. Toisesta suunnasta tuli kans pommitus. Toinen pommitus. Joo vittu kun tuntuu, että kaks tiimiä. Yks downi. Okei, mua mutaa kivellä. Älä yritä restaa. Ai, joo, ei vittu. Ryömis sinne pois. Mä pääsin melkein pommituksi. Laitaan puske. Heitti savuja tänne mukaan. Kaks jätkä on minus 80 sit. On saattanut kyllä hiiloja. Arvan rikki tuolla. Moksuvarassa tuolla. Nordis on downs. Arvan rikki tuolla. Puoli. Yksi jäljellä. Puukko! Kuoli. Vitut, mitä puukkoja, kun tää helppoa, kun tän osaa! Mestari Kareenalla! Olipas tiukka tilanne. Te lähittä puskeen jotakin yksinäältä aukkaan. En lähtenyt. Sä olit maa siellä. Luovutettiin meidän hyvä paikka. Mä kyllä olin vittu downis koko ajan. En mä ollu ku kahdesta. Tapa ketään. Nakkipeli. Mitä kurja voidaan? Nolla.